Tällä videolla puhutaan Maksasta. Maksa on elin, jolla on erittäin monimuotoiset tehtävät. Tässä videossa keskitytään niistä muihin kuin ruoansulatukseen liittyviin tehtäviin. Maksan tehtävät ruoansulatuksessa käsitellään toisella videolla. Katsotaan ensin Maksan sijaintia ja ulkonäköä. Eli tässä on ihmisen keho, tässä näkyy ruoansulatuskanava ja tuossa noin on maksa. Painaa noin puolitoista kiloa, eli aika suuri elin. Katsotaan vielä vähän lähempää. Eli tuossa noin, tässä on mahalaukku, paksusuoli ja ohutsuoli tuolla. Tässä on ruokatorvi. Ja tässä maksa läheltä katsottuna. Maksa jakautuu kahteen lohkoon, mutta maksasta ei ole erotettavissa osia, joilla olisi eri toimintoja, eri tehtäviä. Eli millainen elin on maksa? Maksa on elimistön suurin rauhanen, ja tosiaan siis rauhanen, sillä on sekä avo- että umpieritteistä toimintaa. Painaa tosiaan noin puolitoista kiloa. Maksa suodattaa puolitoista litraa verta minuutissa, eli kaikki kehon veri käy maksan läpi suhteellisen usein. Ja maksan tehtävistä, niitä on tosiaan monta. Maksa hajottaa vaarallisia aineita, näistä mainittavan muun muassa etanoli, eli alkoholi, monet erilaiset lääkkeet, myrkyt ja useat hormonit, muun muassa insuliini. Ja lisäksi se hajottaa ammoniakkia, jota kehon metabolisessa toiminnassa syntyy aika paljon ja tekee siitä ureaa eli virtsaainetta. ainetta Maksa varastoi erilaisia aineita, se toimii muun muassa verivarastona ja lisäksi siellä varastoituu monia elimistölle haitallisia aineita, muun muassa raskasmetalleja. Sellaiset haitalliset aineet, joita ei pystytä erittämään kehosta ulos, usein kertyy maksaan. Maksa muodostaa erilaisia metabolisia yhdisteitä ja toisaalta myös pilkkoo niitä. Se valmistaa muun muassa glukoosia, aminohapoista ja maitohapoista ja tekee hiilihydraateista rasvoja silloin kun elimistöön varastoituu rasvaa. Maksa erittää sappea ja se erittää useampaa eri hormonia. Ja katsotaan vielä tarkemmin joitakin näistä tehtävistä. Eli mitä kaikkea maksa valmistaa? Maksa valmistaa useita plasmassa, veriplasmassa olevia proteiineja, muun muassa albumiineja ja lipoproteiineja ja monia eri glykoproteiineja. Ja lipoproteiineista on mainittava LDL eli Low Density Lipoprotein, niin sanottu paha kolesteroli ja HDL, tämä niin sanottu hyvä kolesteroli, eli high density lipoproteiini. Näitä kutsutaan hyväksi ja pahaksi siksi, että jos LDL lipoproteiinia on veressä liikaa, niin saattaa kehittyä valtimunkovettuma-tauti. Sen sijaan tämä HDL lipoproteiini ei ole samalla tavalla vaarallinen terveydelle. Sitten Maksa valmistaa angiotensinogenia. Angiotensinogeeni on hormonin esiaste, josta puolestaan munuaisten erittämä reniini muokkaa sitten veressä angiotensiiniä, joka vaikuttaa puolestaan verenpaineeseen, se nostaa verenpainetta. Maksa valmistaa tosiaan glukoosia, aminohapoista ja maitohaposta. Eli kun kehossa tarvitaan glukoosia energiaksi, niin sitä pystytään valmistamaan myös näistä muista aineista, siten ne toimii myös energiaaineina. Sitten maksa varastoi erilaisia aineita glykogeenia, eli glukoosin pitkäketjuista varastomuotoa, useita erilaisia vitamiineja, nimenomaan A, D, B12 ja K-vitamiineja varastoituu maksassa. Nämä on kaikki rasvaliukoisia vitamiineja. Vesiliukoiset vitamiinit puolestaan ei samalla tavalla varastoidu kehoon, eli niitä pitää saada jatkuvasti lisää. Sitten maksa varastoi joitakin hivenaineita, muun muassa rautaa ja kuparia, ja sitten haitallisia aineita, tosiaan muun muassa raskasmetalleja ja muita keholle vaarallisia aineita. Ja maksalla on erikoinen verenkierto, niin sanottu kaksinkertainen verenkierto. Katsotaan vielä lopuksi, millainen on Maksan verenkierto. Eli Maksan kaksinkertainen verenkierto toimii siten, että ruoansulatuskanavassa olevat hiussuonet yhdistyvät maksan porttilaskimoksi ja tätä kautta verta tulee ruoansalatuskanavasta maksaan. Tämä on vähän happista verta, eli se on luovuttanut jo happensa. Eli maksa ei tämän veren mukana voi saada happea aineenvaihduntansa tarpeisiin. Sen sijaan tämän tehtävä on se, että maksan läpi kulkee kaikki ruoansulatuskanavasta imeytyvät aineet ennen kuin ne päästetään muuhun verenkiertoon. Näin maksa pystyy kontrolloimaan veren koostumusta ja muokkaamaan niitä aineita, joita ruoansulatuskanavasta imeytyy. Sitten maksavaltimo, joka tulee sydämestä, haarautuu aortasta, tuo maksaan puolestaan hapekasta verta, eli tämä on sitten sitä verta, jonka mukana maksa saa happea omien solujensa käyttöön. Nämä kaksi yhdistyvät sitten maksalaskimoksi, ja maksalaskimo puolestaan laskee alaonttolaskimoon ja sitä kautta sydämeen. Eli maksassa nämä veret sekoittuu ja virtaa kaikki sitten sydämeen.